Vesillä turvallinen liikkuminen tapahtuu merkittyjä veneväyliä pitkin. Veneväylien merkitsemiseen merikartalla ja luonnossa käytetään erilaisia merimerkkejä. Väylien reunat ja esimerkiksi väylien läheisyydessä olevat matalikot on merkitty eri värisillä ja muotoisilla viitoilla. Linjamerkit, tai ehkä tutummin linjataulut, osoittavat väylälinjan tarkan sijainnin. Viittojen opiskelu on yksi keskeisimmistä osa-alueista navigoinnin opiskelussa. Kaikki eri viitat, merimerkit ja niiden merkitys navigoinnissa tulee olla hyvin hallinnassa ennen vesille lähtöä. Viitat. Pääasiassa vesillä tulee vastaan ilmansuuntien mukaan navigoitavia kardinaaliviittoja sekä lateraaliviitoista punaisia ja vihreitä viittoja. Kardinaaliviitat. Kardinaaliviitat perustuvat ilmansuuntiin. Vesillä liikkuessa on kipparin tärkeää tiedostaa ilmansuunnat suhteessa omaan kulkusuuntaan. Kardinaaliviittojen väritys ja kolmiomerkinnät kertovat, millä puolella merkkiä väylä kulkee. Esimerkiksi pohjoisviitta merkitsee sitä, että turvallinen veneväylä kulkee viitan pohjoispuolella. Eli merkin eteläpuolella on matalikko tai kivi joko näkyvissä tai veden alla. Luonnollisesti sama pätee riippumatta väylän kulkusuunnasta. Merkki jätetään siis tässäkin tapauksessa veneen alapuolelle, eli eteläpuolelle. Kardinaaliviittoja on pääilmansuuntien mukaisesti 4 erilaista. Niiden tunnistaminen tapahtuu eri tavalla kartalla ja vesillä. Kartalla kardinaaliviivat tunnistaa niiden päällä olevien kolmioiden suunnista. Pohjoisviitassa on 2 kolmiota, joiden molempien kärjet osoittavat ylöspäin. Tämä muistaa helposti vaikka siitä, että pohjoisviitassa molemmat kärjet osoittavat pohjoiseen. Eteläviitassa on 2 kolmiota, joiden molempien kärjet osoittavat alaspäin. Tässä muistisääntönä onkin, että eteläviitassa molemmat kärjet osoittavat etelään. Länsiviitassa on 2 kolmiota, joiden kärjet ovat vastakkain muodostaen tiimalasin muodon. Muistisääntöjä länsiviitan tunnistamiseen on varmaan yhtä paljon kuin kippareitakin. Yksi skipperin suosikeista on, että lännessä miehet ovat vyötäröltään kapeita ja harteiltaan leveitä. Itäviitassa on 2 kolmiota, joiden kärjet osoittavat ylös ja alaspäin. Muistisääntönä tässä, samaa teemaa noudattaen, on, että idänmiehillä saattavat mahat olla vähän pyöreämpiä. Vesillä näkee hyvin harvoin kardinaaliviittoja, joissa merkkikolmiot olisivat kiinnitettynä kepin päähän. Viitat ovatkin vesillä tunnistettavissa niiden värityksen perusteella. Lähes kaikki kardinaaliviitat ovat mustakeltaisia. Joskus keltainen väri voi myös olla korvattuna valkoisella värillä. Pohjoisviitta on yläosastaan musta ja alaosasta keltainen. Eteläviitassa värit ovat toisin päin, eli keltainen on ylhäällä ja musta alhaalla. Länsiviitta on kelta-musta-keltainen, ja itäviitta on siis sitten musta-kelta-musta. Kardinaalien värit pitää jokaisen kipparin osata vaikka unissaan. Vesillä kardinaaliviittojen mukaan navigointi on erittäin selkeää. Kun kippari tietää, mihin ilmansuuntaan on matkalla ja muistaa viittojen värien merkityksen, on helppo tietää, miltä puolelta viittoja tulee kulkea. Kerrataanpa vielä. Kuvassa näkyy matalikko, jonka jokainen reuna on merkitty kardinaaliviitalla, eli pohjois-, itä-, länsi- ja eteläviitalla. Idästä ja lännestä saapuvat veneet voivat ohittaa matalikon joko pohjois- tai eteläpuolelta, koska matalikon reuna on merkitty molemmilta puolilta. Tässä idästä saapuva vene seuraa pohjoista väylää ja ohittaa pohjoisviitan pohjoispuolelta. Lännestä saapuva vene taas seuraa etelän puolesta väylää. Se ajaa eteläviitan eteläpuolelta. Samoin pohjoisesta ja etelästä saapuvat veneet voivat ohittaa matalikon joko itä- tai länsipuolelta. Pohjoisesta saapuva vene kulkee matalikon länsipuolen ohittavaa väylää, etelävene taas on valinnut idänpuoleisen väylän. Matalikkoja on kuitenkin harvoin merkitty kaikilta reunoilta. Tyypillisempää on, että kivi tai matala on merkitty esimerkiksi vain yhdellä kardinaaliviitalla. Tällaisessa tilanteessa on tärkeää ymmärtää, missä väylä kulkee. Kuvassa näkyvä pohjoisviitta merkitsee sitä, että sen eteläpuolella on mahdollisesti kivi tai matalikko. Veneväylä on merkitty tässä tilanteessa idästä länteen. Viittaa ei ole siten turvallista lähestyä väylän ulkopuolelta kaakon tai lounaan väliltä. Turvallinen reitti kulkee tässäkin tilanteessa väylää pitkin. Pohjoisviitta, samoin kuin matalikkokin, jäävät veneen eteläpuolelle. Siirrytään seuraavaksi lateraaliviittoihin. Vesillä nämä viitat tunnistaa värityksestä ja kartalla niiden muodosta. Katsotaan ensin, miten merkit tunnistetaan merikortilta. Punaisten ja vihreiden viittojen muistaminen ja erottaminen toisistaan on helppoa.
Punaisen viitan päällä on neliö ja vihreän viitan päällä on yksi kolmio. Vesillä näiden tunnistaminen on vielä helpompaa. Viitat ovat joko koko punaisia tai koko vihreitä. Punaisten ja vihreiden viittojen kohdalla sinun tulee tietää veneväylän nimelliskulkusuunta. Väylän kulkusuunta on merkitty merikorttiin tällaisella merkillä. Kulkusuunnan ymmärtäminen on tärkeää, koska lateraaliviitat esiintyvät vesillä usein yksin eivätkä portteina. Eli kun lähdet satamasta, jätät saman vihreän kepin vasemmalle puolelle, mikä taas kotiin palatessa jää oikealle puolelle. Kun näet vesillä esimerkiksi yksittäisen vihreän viitan, et voi päätellä ilman suunnista ohituspuolta toisin kuin kardinaaliviittojen kohdalla. Väylä voi kulkea vihreän viitan oikealta tai vasemmalta puolelta riippuen väylän nimelliskulkusuunnasta. Tässä tilanteessa sinun pitää tietää merikortin perusteella, millä puolella viittaa väylä kulkee. Merikortilta ei aina tarvitse tai kannata yrittää etsiä kulkusuunnan merkintää, vaan kulkusuunnan voi myös päätellä väyläviivan ja viittojen asettelusta. Merikortilta näet selkeästi kummalle puolelle viitto ja väyläviiva on piirretty. Siitä voit myös päätellä, mille puolelle viitta jää riippuen kulkusuunnastasi. Jos ajosuuntasi on meidän esimerkissä lounasta koilliseen, jäävät vihreät viitat tähän suuntaan liikkuessa oikealle puolellesi. Punaisia ja vihreitä lateraaliviittoja näkyy vesillä niin sanottuina portteina sekä yksittäisinä viittoina. Jos punainen ja vihreä viitta ovat vesillä vierekkäin muodostaan portin, kulkee väylä luonnollisesti niiden välistä. Karimerkki merkitsee yleensä vedenalaista karikkoa tai kiveä. Karimerkin tunnistaa merikortilta kahdesta päällekkäin olevasta pallosta viitan päässä. Vesillä viitan tunnistaa värityksestä, mikä on raidallinen, väreinä musta ja punainen. Karimerkin voi vesillä kiertää molemmilta puolilta ja merikorttiin on usein merkitty väylä molemmille puolille. Erikoismerkki on merikortilla viiva, minkä päässä on raksi. Vesillä viitan tunnistaa värityksestä, mikä on keltainen. Erikoismerkkeihin törmää useimmiten alueella, missä tehdään ruoppausta, maansiirtoja tai muita töitä, mitkä voivat aiheuttaa muutoksia veden pohjan muotoihin. Merkit ovat siis usein väliaikaisia viittoja vesillä. Erikoismerkki rajaa alueen, minkä ulkopuolella on turvallista kulkea. Tässä esimerkkinä maansiirtotyöt, minkä tarkoituksena on kaataa maa-ainesta mereen. Paikalle on laitettu erikoismerkit merkitsemään raja-alue, minkä ulkopuolelta on turvallista kulkea. Turvavesimerkki on merikortilla viiva, minkä päässä on onttopallo. Vesillä viitta on kaksi värin. Toinen sivu on kokonaan punainen ja toinen sivu valkoinen. Turvavesiviitta merkkaa aluetta, missä on turvallista kulkea. Viittoja käytetään esimerkiksi merkitsemään väylän keskilinjaa. Turvavesimerkkejä näkee vesillä aika harvoin ja sen vuoksi sellaisen kohtaaminen vesillä saattaa hieman hämmentää. Tässäkin tapauksessa helpottaa, kun on suunnitellut reittinsä jo ennakkoon merikortilta. Näin tietää, että reitillä on turvavesimerkki, eikä sellaisen kohtaaminen vesillä tule yllätyksenä. Viittojen muoto vaihtelee vesillä muun muassa väyläsyvyyksien ja liikennöintimäärien mukaan. Pienveneille tarkoitetut väylät merkitään vesillä, kapeammilla merimerkeillä ja isojen alusten väylien viitat ovat isompia pojuja ja kartioita. Vaikka viittojen muodot vaihtelevat, on niiden väritys vesillä aina samanlainen riippumatta muodosta. Viittojen muodot on merkitty merikorttiin ja muotoihin on tärkeää kiinnittää huomiota. Tämä helpottaa selvästi navigoinnissa, kun tiedät veneellä ajaessasi, minkä muotoinen viitta seuraavaksi pitäisi löytää. Väylän reunoja merkitsevien kardinaali- ja lateraaliviittojen lisäksi väylien merkitsemiseen käytetään linjamerkkejä. Yleensä linjamerkeistä puhuttaessa käytetään niistä nimitystä linjataulu. Linjamerkkejä on aina kaksi kappaletta ja ne yhdessä näyttävät väylän keskilinjan. Linjamerkit sijaitsevat usein maissa. On sijoiteltu siten, että linjanmerkit ovat vedenpintaan nähden eri korkeuksilla. Alempi linjamerkki sijaitsee aina väylältä katsottuna lähempänä ja ylempi kauempana. Vesillä näkee aika paljon erilaisia linjatauluja. Taulujen ulkonäkö vaihtelee sekä värityksen että muodon puolesta. Usein väritys on punavalkoinen tai punakeltainen siten, että taulussa on pystyssä oleva keskiviiva. Ajaessasi veneellä tiedät olevasi keskellä väylää, kun linjataulut ovat tarkasti päällekkäin. Kun siirryt väylän vasempaan reunaan,
huomaat, että linjataulut eivät ole enää päällekkäin. Nyt alempi, eli lähempänä oleva linjataulu, on oikealla suhteessa ylempään tauluun. Jos siirryt ajamaan veneellä väylän oikeaan reunaan, liikkuu alempi linjataulu vasemmalle suhteessa ylempään tauluun. Takaisin väylän keskilinjalle pääset, kun asettelet linjataulut tarkalleen päällekkäin. Loppuun vielä huomio linjataulujen avulla ajamisesta vesillä. Linjataulut on usein asetettu saariin tai luodoille. Itse väylä on merkitty karttaan tasaisena viivana ja linja on piirretty katkoviivana linjataulusta väylällä. Jos navigoit huolimattomasti, voit jatkaa linjataulujen mukaan ajamista ulos väylältä ja päätyä pahimmassa tapauksessa karille ajoon. Veneestä katsottuna saaret sulautuvat toisiinsa ja oman sijainnin tunnistaminen saarten perusteella on vesillä todella hankala. Kipparin pitää kuitenkin tietää oma sijaintinsa kartalla koko ajan. Viittojen ja linjataulujen lisäksi paikannuksen apuvälineenä toimivat saarissa ja luodolla sijaitsevat kummelit ja tunnusmajakat. Kummeli voi olla merkitty merikorttiin kolmella eri tavalla. Pienistä palloista muodostavana pyramidina, hattuna mihin on liitetty kirjain tai numero, tai pelkkänä hattuna. Luonnossa kummeli on esimerkiksi valkeaksi maalattu kivikasa. Kummeli voi olla myös rakenteeltaan puuta tai metallia. Jos merikortilla kummelimerkintään liittyy kirjain tai numero, näkyy sama merkintä myös rannassa löytyvästä kummelista. Kummeleiden tavoin paikannuksen apuvälineenä löytyy vesiltä myös tunnusmajakoita. Kun suunnittelemasi väylän varrelle on merikorttiin merkitty tunnusmajakka, osaat etsiä rannalta puusta tai esimerkiksi kivestä rakennettua huomattavan kokoista majakanomaista rakennelmaa. Tunnusmajakat eivät kuitenkaan ole valaistuja ja niiden merkintä merikortilla eroakin majakoista ja muista loistoista.